Iltaa, se on nyt sikaritestin aika taas kerran ja partakasi ajattelin kokeilla. Meillä on täällä sikarikaapissa nyt partakasilta. Mulla on ihan uusi tuttavuus. Se on tää Mille Fleurs, joka on esitelty jo muistaakseni eräällä videolla. Tai siis lähinnä se, että tällaista on tullut hankituksi. Mutta nyt ajattelin kokeilla sitä. Siinäpä ne oikein siistin näköisiä sikareita, hienosti käärittyjä. Vaikka ei olekaan sieltä kalliimmasta päästä. Erittäin hyvän tuntunen sikari. Oikein tämmönen mukava pehmonen, mutta ei liian pehmonen kuitenkaan. Tuoksu on melko mieto oikeastaan. Ja sit leikataan se. Ihan siistin näköinen tuli. Veto kääntyy mun mielestä aavistuksen tiukkaan. Miten se mittaa? Kokeillaan sitten tulen kanssa. Vähän jää jotain roskaa tuohon. Mulla on hyvä tämmönen uusi sytytin. Hyvä liekkilä. Tosi hyvä maku lähtee heti alusta. Oikeastaan jopa aika vaatimaton, mutta kuitenkin sitten taas hyvä. Vähän lähtee näköjään vinoa, mutta sitä voi vielä korjata. Vaikuttaa aika lupaavalle. Tässä on ainakin semmonen erittäin voimakas seetri ja maanläheisyys, mutta myös tämä tuttu ja tunnettu turvallinen partakasaromi löytyy. Mutta katsotaan tuossa vähän matkan päässä taas perinteiseen tyyliin, että mihinkä se sitten muuttuu. Tämä on ihan loistosikari, aivan mahtava. Se on aika loppupuolella jo, mutta tosi hyvä. Yhdessä kohtaa veti pikkasen vinoa, mutta se korjaantui aika äkkiä. Kerran sammu, kun tää oli vajaan 10 minuuttia tuossa paikallaan, selkeä sytty tosi helposti eikä maku mennyt ollenkaan huonoksi. Tässä sikarissa ei ole ollut tähän asti vielä yhtään huonoa makuvivahdetta. Tää on todella hyvä makunen. Aivan siis loistava, täyteläinen, rotevakin on. Tää ei ole mikään läheskään vahvin sikari, silti tässä on se tuttu turvallinen partakasaromi mukana. Mutta se mikä tässä on mun mielestä ehdottomasti parasta on tää polton helppous. Tämä on miellyttävän makunen ja helppo teknisesti. Tämä toimii hyvin, imu on sopiva. Mutta arvostellaan se vielä tosi ihan lopussa sitten lopullisesti, mutta tosi hyviä pisteet lupaa kyllä. Partakasi on hyvä makunen, se on nyt niin pitkällä jo, että on aika ottaa vyö pois. Voisi kyllä luonnehtia erinomaiseksi. Nyt tässä aivan lopussa, tää oli hetken tuossa sammuksissa ja nyt kun se on sytyttänyt, niin pienempi kitkerys löytyy. Mutta ei todellakaan semmonen häiritsevä. Ihan laatutuottajat vaikuttaa. Tuhka on ollut kohtuullisen siisti, niin kuin äsken vähän näkyi tuossa tuhkakupin reunalla. Tai hänen pohjalla oli tuhkaa, niin ihan hyvännäköistä patukkaa on tullut. Mun oli tarkoitus lopettaa tää sikari tähän paikkaan ja arvostella se, mutta tätä on vielä kuitenkin vähän jäljellä. Tää maistuu niin hyvältä, niin otetaan nyt aivan loppuun asti sitten tällä kertaa. Partakasin Mille Fleurs on nyt poltettu. Kyllähän se hyvä oli nyt. Jostain syystä se nyt sitten päätti sammahtaa tohon. Ei siitä enää hirveästi annut mitään irti, aika tukkeen se meni. Mutta ei se pahan makunen ollut lopussa, eli tää on todella hyvä sikari ja hinta-laatusuhde on kohdallaan. Ja hinnasta puheen ollen Saksasta kun tilaa, niin se ei ole edes mikään kalliskaan tarkalleen sanottuna. 4,60 kappale ja 2,5 boksissa vähän halvempi 111,55 Saksassa siis. Tuolla, josta näitä tulee aina hankittua. Ja täytyy sanoa, että tällaiselle laatutuotteelle annetaan hyvä arvosana myöskin ja se on tällä kertaa. No, muutama seikka, mikä vaikuttaa tähän arvosanaan.
Sikari on edullinen, siitä plussa, ehkä laadukas kuubalainen käsityö. Ja sitten maku oli hyvä, se oli erittäin maukas. Tiettyjä makujakin irtosta, se oli tietynlaista maanläheisyyttä, seetriä. Yhdessä kohtaa oli aika makea, semmoinen vähän paahdettu pähkinä myös, ja suolaa, meriheinää löytyi. Ja aika tommosia yksinkertaisia makuja, ei mitään ihan älytöntä makujen orgiaa ollut tuolla kielenkärjellä nyt tällä kertaa, mutta erittäin laadukas ja varma ja toimiva. Ja polttamisen helppous oli nyt jotain ihan älyttömän hyvää tässä mallissa, että tästä osas niin kuin nauttii oikein kunnolla, että kyllä voi suositella kaikille, jopa aloittelijoista lähtien, että ei mikään vahva sikari on, vaikka tietysti se perus partakasaromi sieltä löytyy, joka on tunnetusta aika voimakas. Mutta nämä seikat huomioon ottaen, ja että sen pystyy polttamaan noinkin loppuun, niin 8,8. Mutta katsellaan taas seuraavalla videolla. Moi!